Radio Hartaus. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Terveesti jälleen Aurinkorannikolta. Minä olen karjalaisen Jarmo, Aurinkorannikon seurakunnan pappi. Radiokuuntelijoille ei ehkä näy, mutta olemme tänään Los Policesin katolisessa kirkossa. Vietämme adventiaikaa. Sinulle, hyvä kuulija, tänään kysymys, että oletko jo ostanut joulukalenterin tai oikeammin adventtikalenteri? Monesti pidämme sitä lasten juttuina, mutta oikeasti kyse on siitä, että me odotamme päivä päivältä jotakin niin merkittävää tapahtuvaksi, että sitä varten kaupat ovat pullollaan mitä erilaisempia kalentereita ja meidän sydämemme odottaa hartaasti jotakin suurta tapahtuvaksi. Itse asiassa jo hyvin varhain ensimmäiset kristityt alkoivat miettiä kristillistä kalenteria. Näin sen vuoksi, että sitä kautta voisi oppia Kristuksen syntymästä, elämästä ja kuolemasta, ylösnousemuksesta ja hänen paluustaan koko kalenterivuoden ajan. Niinpä meillä läntisessä kirkkokunnassa kirkkovuosi alkaa adventista ja etenee sitten jouluun ja loppiaiseen, pääsiäisviikkoon, pääsiäissunnuntaihin, helluntaihin ja niin edelleen, kunnes jälleen ollaan kirkkovuoden alussa, niin kuin nyt. Elämme siis ensimmäistä adventtiviikkoa ja adventtikalenterista on jo avattu useampi luukku. Adventti tarkoittaa yksinkertaisesti odottamista tai saapumista. Adventus Domini on Herran saapuminen. Adventti on aikaa, jonka tarkoituksena on valmistella meitä ensisijaisesti sisäisen maailmamme kautta siihen, että joulun lapsi Jeesus syntyy tähän maailmaan. Kaikki ulkoiset asiat, kynttilät, kalenterit, joulukoristeet ja joulun valmistelut ovat tärkeitä, sillä ne johdattavat meitä samaan aikaan tuon ulkoisen maailman lisäksi myös sisäiseen maailmaan ja siihen, että tuo sisäinen maailma valmistuu joulun synttärisankaria varten. Ja perinteisesti ensimmäisenä adventtina sytytetään ensimmäinen adventtikynttilä. Sitä kutsutaan toivon kynttiläksi. Se on toivon kynttilä juuri siksi, että me oikeasti odotamme Herramme ja mestarimme saapumista tähän pimeään ja välillä niin tuskaiseen maailmaan. Mutta jos ollaan rehellisiä, niin mitä hyötyä siitä on, että me valmistaudumme adventtiin jouluun taas huomataksemme, että juuri mikään ulkoinen asia maailmassa ei kuitenkaan muuttunutkaan. Sodat jatkuvat kaukana ja lähellä. Keitämme samat kaurapuurot aamuisin ja itkemme iltaisin samat ikävämme itkut. Luulen, että olemme samaan haasteen edessä kuin pari tuhatta vuotta sitten Jerusalemin kaduille kokoontuneet ihmiset, jotka huusivat Hoosianna Daavidin poika ja levittivät palmuoksia ja vaatteita hänen eteensä ajatellen, että siinä saapuu meidän uusi maallinen kuninkaamme. Näin ei kuitenkaan ollut silloin eikä niin ole nytkään. Jonakin päivänä kyllä koittaa sekin aika, että Jeesus palaa tähän maailmaan kuninkaana, mutta sen aika ei ole vielä. Mutta sekin on hyvä pitää mielessä, että niin kerran tulee tapahtumaan. Niin on kirjoitettu. Mutta Jeesuksen kuninkuus on toisenlaista. Se on hiljaista ja nöyrää. Se on lempeää, se on kuninkuutta, joka vaikuttaa ensisijaisesti ihmisten sydämessä ja sisimmässä. Jeesus tuli täyttämään profeetiat, Jeesus tuli täyttämään kirjoitukset ja Jumalan valtakunta tuli maailmaan, mutta eri tavoin kuin ihmiset odottivat sen tapahtuvan. Jumalan suunnitelmat ovat nimittäin paljon meidän ajatuksiamme korkeammalla. Ja oletko koskaan ajatellut, että adventtina me odotamme Jeesuksen saapumista maailmaan, mutta Jumalan sana kertoo meille myös, että itse asiassa
joulun lapsi Jeesus odottaa ensisijaisesti tapaavansa sinut. Mestarimme itse sanoo, että minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen ja me aterioimme yhdessä, minä ja hän. Eli tänäkin joulun aikana Jeesus tahtoo ensisijaisesti koskettaa meidän sydämiämme, meidän henkeämme ja meidän sieluamme. Ja tänään haastan sinua siihen, että tiedän, että aikasi on monella tavalla kortilla, että lohkaiset kaikesta kiireestä huolimatta pienen palasen aikaa sille, että Jumala voi tehdä työtään sinussa. Annat Jumalalle mahdollisuuden valmistella sinun sydäntäsi joululapsen saapumiseen. Ehkä kysyt, että miten sen teen? Ei siihen tarvita mitään mullistavaa. Samat asiat toimivat yhä samoin kuin maailman alusta lähtien. Rukoillen, Jumalan sanaa kuunnellen tai lukien sekä seurakunnan toimintaa osallistuen. Siinä on yksinkertaiset, mutta tehokkaat tavat edelleenkin antaa Jumalan toimia meissä. Ja olen varma, että tänäänkin hän odottaa sinua jossakin elämäsi kadun kulmassa tai hiljaisessa hetkessä. Sillä me olemme tekemisissä Jumalan kanssa, joka ei ole kaukana yhdestäkään meistä. Hän ei kätkeydy ihmisiltä piiloon, vaan hän tulee sinne, missä sinä ikinä elätkin. Joulun ja koko kristinusko ihmeellisyys on siinä, että Jumala tulee meidän elämämme keskelle. Hän saapuu sinun arjen, kiireen, huolien ja pettymysten keskelle. Mutta hän tulee myös sinun ilojen ja onnen hetkien keskelle. Ja väitän, että Jumala koskettaa meitä usein juuri arjen pienten asioiden äärellä. Elämän onnen ja surun suolaiset kyyneleet muistuttavat siitä, että sinä olet Jumalan kuva, tunteva, elävä ja hän rakastaa sinua suunnattoman paljon. Hän ei rakasta nimittäin kiiltokuvaa tai sitä unelmaa, joka sinusta on itsestäsi. Ei, vaan hän rakastaa sinua kaikesta huolimatta ja juuri siksi. Ihan juuri sellaisena kuin sinä olet. Kaikki elämäsi haavat ja tragediat, kaikki epäonnistumiset, kaikki kivut ja kaikki menetykset ovat hänen tiedossaan. Ei hän ole unohtanut sinua jonnekin elämäsi nurkkaan pölyttymään, sillä sellaista ei unohdeta, jota rakastetaan. Ja Raamattu kertoo, että sinä olet hänen silmäteränsä, hänen rakkautensa kohde, ja hän saapuu sinne, minne hänen annetaan saapua. Hän muuttaa olosuhteita siellä, missä hänen annetaan tehdä niin. Ehkä meidän suuri haasteemme on siinä, annammeko me oikeasti Jeesuksen saapua meidän keskellemme, tulla meidän elämäämme. Mutta olen aivan 100-prosenttisen varma, että hän seisoo tänäänkin, tänä adventtina ja jouluaikana, itse meidän kunkin sydämemme ovella ja kolkuttaa. Sillä hän kaipaa sinun seuraasi paljon enemmän kuin me kaipaamme häntä. Oikein siunattua adventti aika.